toisen kimppuun, toinen taklaa toisen. Neljäs tekee sniperin ylämummoa. Tää on helppoa. Loistavaa. Sitten Appiseura 2. Välieräottelu ennen taukoa vastaan Team Pink. No niin, pallo keskelle. Onks homma himassa? Niin tämähän oli ihan ymmärretty juttu, että jotain ylläreitä tuli tässä lumisäilyssä. Tässä on pojat teille ylläreitä. Kyllä te tiedätte, että tytölle ei voida hävitä. Ja mä oon kuullut kyllä tän aikaisemminkin. Ja tiedättekö mikä on tosi paha juttu vielä tähän loppuun, tai tähän alkuun. Mä tuun tänne talvella uudestaan, mulla on ihan ilmiömäinen naamamuistiin. Mä muistan heti, että joo, tuolla menee kunnit, jotka otti pata. No niin, eli tässä vähän teille motivaatiofiiliksi. Annetaan uploadeja hei. Ja lähtee. Ei oo todellista! Ei oo todellista, hei! Nyt soitetaan kohta, hei keskialoitus. Kuka teki maali? Mikä nimi? Krista, annetaan Kristalle uploadeit! Tyttään joukkueen todellinen sniperi. Ottakaa, mä otan tästä yhden kuvan vielä. Olkaa ihan keskittyneitä vaan, kato, tiiätsä. Ihan vaan sillä ihan fiiliksellä. Saadaan takarivit tyhjäksi ja tosta lähtee. Kyllä tulee ihan julkaisuseudusta kamaa. Turun Sanomien kuva ei varmaan soittaa mulle hetken pois. Ja lähtee. Tytöt johtaa 1-0. Ja pallo kentälle. 2-0! Missä oli puolustajat? Missä oli puolustajat? Tää ei nyt tarkoittanut pojat tätä, että tää pitää 6-0 ottaa pataa, että niin hei ihan oikeasti, niin pillistä lähtee. 2 puolustajaa on kyllä tuolla. Niin kertokaa nyt vielä se yksi juttu pojat, että se päättyy sit 6-0 tilanteesta tää matsi, että nyt ei olla edes ekapuolen aikaa päästä edes loppuun asti, että voisitteko te ihan oikeasti alkaa yrittää? Tässä nimittäin on semmonen vähän pikku tila. No niin, mokke, no niin lähtee. Kauhea veivi. Mut taas sillä Kristalla pallo. Hei kunnit, tiedättekö mitä? Mä kysyin niiltä, että ootte ikinä pelannut, sanoin, ei oo, joskus jumppatuilla nähty mailat nurkassa. Joo. Ei, musta tuntuu, että nyt meitä vietiin vähän tässä hommassa. Mulla on vähän semmonen fiilis. 4-0. Ja kattokaa näitä puolustajan maalivahteita. Tää on ihan jäätävää. Tää on can't believe it -osastoa. Ja sit hei kuvaajarouva siellä niin aika huonosti semmosia talvisia säpäkuvia niinku nuorisosta. Ihan junnuista meillä on tosi paljon, mutta tästä nuoriso-osastosta ei oo hirveästi. Et jos saat semmosia hyviä lähikuvia, niin pidetään semmonen päiväkahvipalaveri tässä jossain vaiheessa. Et otetaan tästä niin paljon irti kuvaa kuin pystytään. Tää on todellinen lumisäpä-turnaus. Eka puolen aikaan siinä tilanne on 4-0 ja kunni tästä on yksi tie eteenpäin. Ja nyt me tehdään sellainen tyttöjoukkoessa, että en menisi ihan niin kuin läskiksi poikien suunnasta, koska mä pelkään sitä 6-0, se on ihan kauheeta. Niin kuin mä oon niin monta kertaa ottanut tenniksessä 6-0 pataa, että mulla on vieläkin kauheat traumat. Niin teistä lähtee yksi pelaaja vaihtoon. No niin kunnit, hei heitetään vitoset. Tästä pitäisi saada kyllä nyt kaakaota ainakin, eikö? Hei, Tepsikin hävis. Ja te saatte vaihtaa vaihtopelaajaa lennosta, saatte tehdä ihan mitä haluatte, että homma hoituu. Pillistä lähtee 2 minuuttia, jos peliaikaa 4-0, mitä joku nyt menetetty, mutta varokaraa Kristaa. Sillä on ihan uskomaton rysty. Noniin. Ja nyt näyttää maalilta, nyt näyttää, koska nyt on pakko periaatteessa tulla kohta maali. 4-0 on aika paha. Kristalla oli pallo vähän aikaa, mutta kattokaa nyt puolustajia. Ne puolustaa aivan täysin, ne puolustaa Rinne. Nyt on Kristalla pallo taas jälleen, tosi vaarallinen pelaaja tää Krista. Kauhea härdelli, kauhea häpläkkä. Hiihtoseura 2 odottaa Kristalla pallo, Krista on yksin läpi. Älkää antako se laukoo. Mähän sanoin, se meinas taas häkki heilua. Puolustajat, onks fiilistä? Astikainen taistelee! Tytöt vaihtaa lennosta, hyvä meininki.
Ja vähän pientä rinneliikuntaa tässä välissä ennen frisbeeturnauksen. Oi, kova veto oli. Loistavaa, pääsee pelaa. Ja hei, nyt on pojat vähän aikaa, nimittäin jos ette saa yhtä maalia, niin sit se on sellainen juttu, että te pääsette lumittajan kaveriksi ensi yönä, hei. Aika lisää. Ihan oikeesti, nyt kannattaa oikeesti alkaa yrittää. Nyt veivaa, mutta taas on Krista-sniperilla pallo. Älä nyt vaan anna, ei oo totta. 5-0. Aika lisää. Tää näyttää kyllä, mitä sanoo valmentaja. Keskialoitus ei olisi vielä. Pojat oikeesti, hei, nyt ei tää nyt ihan näin pitänyt mennä. Mitä mä oon tehnyt väärin? Mä oon kaikkien yrittänyt hommata teille semmosen joukkoon, että teillä olisi kerrankin ollut saumaa. Tytöt yllätti kyllä ihan täysin, ja nyt kun tulee rankaisu, pelikö loppuu siihen? Ei loppunut ihan vielä. Oi, ja nyt on tuomari ihan pihalla. No ei se ole mikään uusi asia, mutta niinku konkreettisesti. Kyllä tulee hyvä kuva ainakin, jos ei muuta. Teillä on semmonen iloinen mukava meininki, niin sanotusti. Miksi pihapelit ovat vähentyneet niin hirveästi nykyisin? Silloin kun me oltiin nuoria, isket ja äsket, niin sehän oltiin aina pihalla tekemässä jotain. Tytöt oli aina luisteroilla, mentiin aina niitä sinne kiusailee välillä ja yritettiin leikkiä hippaa mukaan, että saadaan huomioon. Mut hei, miksi pihapelit on vähentynyt? Siinä on erittäin hyvä kysymys. Tästä näkee taas sen, että tää on iloinen, kiva, mukava, kaikkien oma laji. Ja peliaika olisi jäljellä 15 sekuntia. Nyt pitäisi pojat saada se yksi kuparinen rikki, nimittäin muuten sitä vinoiluota kahvilassa ei millään pysty. 10 sekuntia, vähän pitkät sekunnit, kun yritetään saada pojille tässä maalia, mutta 5 sekuntia, para 5 sekundar. Ja lähtee, ja vielä kun tulee 3 sekuntia, 2 sekuntia. Pakko se on luovuttaa. Kunnit, hei, te saitte pelata 30 sekuntia ylimääräistä. Mitä tapahtuu? Ei yhtään mitään. Tytöt jatkossa annetaan apulodia 4-0. Hei, nyt pidätte vähän huilia. Hei. Viimeinen välierämatsi. Viimeinen